Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään ei ole ihan perinteinen futisuutisvideo, vaan tänään pääosin me keskitytään Lionel Messiin. Eli paljon on maailmalla jalkapallon parissa tapahtunut, mutta se tärkein asia tällä hetkellä on Messi. Moni pisti viestiä mulle, että aioinko mä ollenkaan puhua Jack Grealishin siirrosta Manchester Cityin, niin tässä se tulee. Grealish siirtyi siis Manchester Cityin 117 miljoonalla eurolla, toisin sanoen 100 miljoonalla punnalla. That's it. Sen enempää mä en tuu siitä nyt puhumaan, koska nyt tänään me puhutaan Messistä. Jos te haluatte lisää näitä futisvideoita ja jalkapallon sisältöä, niin nyt muistakaa kanava pistää tilaukseen, muistakaa tykätä videosta. Tänään mä en tiedä, ehkä voisi sanoa, että vähän semmonen vakava mielisempi video siinä mielessä, että me puhutaan ihan tosissaan niistä vaihtoehdoista, mihin Messi menee. Kello on nyt 4:15. Lauantaina päivä on 7. elokuuta ja tämä video tulee sunnuntaina. Voi olla, että ratkaisuja on jo syntynyt nyt tässä välissä, kun tämä video kuvataan ja kun se julkaistaan. Joten senpä takia mä sanon sen heti tähän alkuun, että voi olla mahdollista, että Messi on jo vaikka PSG:n pelaaja nyt kun tämä video tulee. Joka tapauksessa, ihan ekana mä haluan vähän kartoittaa vielä tota koko Messin tilannetta. Eli perjantaina Joan Laporta, Barcelonan presidentti, piti ton tilaisuuden, missä hän, lehdistötilaisuuden, missä hän kertoi ihan suoraan, minkä takia Barça ei voi pitää Messiä. Syynä on taloudelliset ongelmat. Tosiaan, hommahan menee niin, että La Ligassa on semmoinen tietyn tasoinen palkkakatto, että seura ei voi maksaa pelaajilleen palkkaa ihan mielinmäärin. Ja Barçalla se katto on ylittynyt jo aika päiviä sitten vanhan seurajohdon parissa, ja nyt sitten yritettiin tehdä sellaista, että Messille 5 vuoden sopimus, ja niitä sitten maksettaisiin aina tietyissä erissä. Ja Messi suostui tähän diiliin, Barça suostui tähän diiliin, mutta La Liga ei suostunut tähän diiliin. Ja näin ollen Barça ei voi rekisteröidä Messiä joukkueeseensa. No ihan kuitenkaan näin viaton Barça ei tähän tilanteeseen ole, vaikka Barça on sillä, että me ei voida tälle mitään tehdä, että me ei, La Liga ei vaan suostu. Ei se homma ihan näin mene. Barça on itse ajanut itsensä tähän suohon, eli Barça. En syytä tästä Joan Laportaa, vaan syytän vanhaa presidenttiä Bartomeuta, joka kyllä heitti palkkaa aivan miten sattuu pelaajille. Eli siis tusina pelaaja ja silti tienasi ihan käsittämättömiä määriä Barçassa. Meillä on vieläkin Umtitit, meillä on Coutinhot, meillä on Pjanicit, meillä on sellaisia pelaajia, joilla me ei oikeasti tehdä yhtään mitään. Mutta ne on ne pelaajat, joiden takia Messi joutuu nyt lähtemään, koska heidän palkkaansa on niin käsittämättömän kova. Ja totta kai myös Messin palkka oli aivan käsittämättömän kova. Messin palkka olisi pahoittelut tippunut 70%, eli aika paljon, kun taas muut pelaajat eivät suostuneet tiputtamaan palkkaansa, ja näin ollen tilaa ei Messille ole. Siis aivan käsittämättömän itsekkäältä kuulostaa, ei pelkästään Barcelonan vanhan seurajohdon toiminta, vaan myös nykyisten Barcelonan pelaajien toiminta. Umtitit sun muut, ei ole valmiina pistämään tikkua ristiin, että Messi jäisi. Olen kieltämättä vihanen näille pelaajille, ja varmasti moni Barça-pelaaja tulee olemaan. Niille, jotka ei suostuneet tiputtamaan palkkaansa, varmaan ne tulee olemaan vihattuja pelaajia Barcelonassa koko loppuelämänsä. Näin se vaan niin kuin on, koska Messi on niin suuri ihminen. No, La Ligahan tietysti tarjosi tätä 270 miljoonaa euroa Barcelonalle, koska se solmi CVC:n kanssa sopimuksen. Barça ei tähän tarttunut, koska se olisi tarkoittanut sitä, että Barça olisi käytännössä seuraavan 50 vuoden ajan pitänyt luopua näistä Euroopan Superliiga-hankkeista. Eli toisin sanoen, Barça asetti Euroopan Superliigan Messin edelle. Eli jos Barça olisi ottanut tämän La Ligan tarjoukseen, niin that's it. Messi olisi nyt jo sopinut tai allekirjoittanut sopimuksen. Ja mä olisin toivonut tätä. Euroopan Superliiga, se kuulostaa niin mädältä projektilta. Barça on siinä kiinni, että ei tää nykyinen seurajohtokaan ihan viaton ole myöskään. Et suurin syy on vanhalla seurajohdolla, mutta myös Joan Laporta olisi voinut tehdä enemmän, että Messi olisi jäänyt. No nyt
äärimmäisen todennäköisesti Messi lähtee, joten onko se sitten se Pariisin kuninkaat eli Paris Saint-Germain? Se on se absoluuttisesti todennäköisin kohde, koska siis PSG otti heti torstaina iltana jo yhteyttä Messiin. Ja nyt on jo puhuttu, että ilmeisesti sopimuksia ollaan jo väännetty ja Messi olisi halukas siirtymään PSG:hen. Ja ei se ole mikään ihme. Hei, come on, PSG:ssä Neymar, yksi Messin todella hyvistä ystävistä. Sitten siellä on näitä Argentiinan kavereita, Paredesia, Angel Di Mariaa, tosi hyviä Messin ystäviä. Kaiken lisäksi alkuviikosta oli vielä Ibizalta kuva, missä oli Messi, Neymar, Paredes, Angel Di Maria, olisiko siinä ollut vielä Marco Verratti, niin kuin yhteiskuva näistä kaikista herroista, että Messillä tavallaan olisi jo tuttavallinen ympäristö Pariisissa. Ja hei, Pariisi, kaupunkina. Mä oon itse käynyt kerran Pariisissa. Voin sanoa, että on kyllä upea kaupunki. Ja niin kuin varmasti houkuttelee Messiä asumaan ja Messin perhettä. Että siinä mielessä tää PSG, se on kaikkein jotenkin luontevin vaihtoehto. Mä jopa näen ihan Messin tällaisessa paidassa. Ja nyt jos joku kysyy, että jos Messi, tässä vaiheessa voidaan ehkä jopa sanoa jo, jos ja kun Messi siirtyy PSG:hen, niin tuleeks musta sit PSG-fani, niin ei. Mä oon kannattanut Barsaa koko elämäni. Vaikka kuinka Barsa möhlis asiansa sekä taloudellisesti että pelaajahankinnoissa, niin se on semmonen logo mun sydämessä, mitä ei saa ikinä pois. Siis näin se vaan on. Ei ikinä. Vaikka mitä tapahtuisi, vaikka Messi lähtisi. Kun se todennäköisesti lähtee, niin mikään ei niinku koskaan saa Barsaa pois. Voi olla, että olen omalla tavalla jonkin aikaa kiukkunen Barsalle seurana ja tähän koko soppaan, mitä ne on aiheuttanut Messille. Ja ottaen huomioon, mitä kaikkea Messi on tehnyt Barsa hyväksi, niin kyllä niin kuin välillä tuntuu ihan käsittämättömän julmalta Barsan toiminta. Mut silti se on seura, kun mä vähänkin muistelen vaikka aikoja 50 vuotta sitten taaksepäin. Niitä tuuletuksia, mitä me Nuutinkaan tehtiin, niin ei sitä voi ikinä unohtaa. Näin se vaan on. Varmasti, jos vaikka Barsa tippuu Mestarien liigasta, niin voin rehellisesti väittää, että todennäköisesti, jos Messi siis pelaisi PSG:ssä, niin mun toinen vaihtoehto olisi se, että Messi voittaisi Mestarien liigan PSG:n kanssa. Se olisi niin kuin se toinen vaihtoehto. Mua ei varsinaisesti PSG-seurana kiinnosta, mutta mä olen sekä Barcelona-fani että Messi-fani. Ei siitä pääse niinku mihinkään, että jos Messi PSG menee, niin varmasti myös jonkinnäköistä sidettä Messiin ja Messin PSG:hen tulee, koska mä silti haluan, että Messi menestyy. Ja olisi myös siistiä nähdä Sergio Ramos ja Messi yhdessä, vanhat kilpakumppanit. Kyllä niinku iso respekti toisiaan kohtaan, mutta kentällä aikamoinen tuittupäinen meininki molemmilla aina. Toisi se aika hienoa nähdä yhdessä. PSG on se todennäköisin kohde, mutta sit hypätään Ranskasta Valioliigaan. Valioliigassa on 3 seuraa, joilla on mahdollisuus Messi hankkia. Manchesterin, City sekä United ja Chelsea sitten Lontoosta. Manchester City on ollut kauan Messin perässä. Teki tarjouksia jo viime vuonna, on tehnyt tarjouksia useasti, mutta ikinä Messi ei ole siirtynyt Manchesterin siniseen. Nyt alkaa siinä mielessä olla vähän liian myöhäistä, että vielä vuosi sitten Pep Guardiola olisi ollut valmis pistämään kaiken peliin Messin tavallaan takia, mutta nyt, oi, nyt mä sanon, että tällä hetkellä se ei oikein onnistu. Koska torstaina Manchester City nimenomaan ilmoitti tästä Jack Grealishin siirrosta omaan seuraansa, tai siis Manchester Cityin. 100 miljoonaa puntaa, noin 117 miljoonaa euroa. Manchester City ei oikein millään voi rekisteröidä Messiä joukkueeseensa, enkä tiedä olisiko siinä enää järkeä. Cityllä on niin paljon hyökkääviä pelaajia, toki absoluuttinen kärkipelaaja puuttuu, jos ei lasketa Gabriel Jesusia. Ja Messi voisi olla semmonen loistava false nine tuolla just tällä hetkellä. Ja Pep Guardiola, come on, Messin lempivalmentaja, Messin vanha valmentaja Barça-ajoilta, olisi sekin tavallaan ihan kaunis tarina. Mut tällä hetkellä PSG näyttää paljon todennäköisemmältä. Koska niin kuin sanottu,
Manchester City ei saa oikein mitenkään järkevästi Messiä hankittua, eikä ilmeisesti tällä hetkellä ole oikeastaan Messin perässäkään. Ja sama pätee vähän Manchester Unitediin, että United on hankkinut tänä kesänä Jadon Sanchon ja Varanen. Pätäkkää on kulunut aika paljon. Totta kai Messi olisi ilmainen siirto, mutta varmasti aikamoinen allekirjoittamisbonus siitä tulisi, sekä palkkaa täytyisi aika muhkeet summat maksaa, joten täten voisi olla vaikeeta nähdä Messi Unitedissa, ja mä en haluaisi nähdä Messiä Manchester Unitedissa. Mä mieluummin näen sen PSG:ssä tai Manchester Cityssä kuin Manchester Unitedissa. Jotenkin ei. Mä en, ja en mä tiedä, Chelsea, niillä tällä hetkellä ehkä se suurin intressi on hankkia Romelu Lukaku Interistä, ja kyllä niin kuin enemmän panostaa Lukakuun kuin Messiin, koska Lukaku on kuitenkin reilusti Messiä nuorempi. Täytyy nyt aina muistaa se, että Messi on 34-vuotias. Se on ihan harvinaista, että se pelaa tolla tasolla sen ikäisenä, joten niin kuin vähän täytyy näiden seurojen pistää jarrua. Totta kai Messi olisi suuri nimi ihan puhtaasti tolleen niin kuin mainosrahoja ajatellen ja tavallaan niin kuin brändiä ajatellen, mut niin kuin, täytyy kuitenkin realistisesti ajatella, että tässä on enää 2-3 vuotta aikaa. Tosiaan sen unohdin sanoa, että PSG olisi tarjoamassa 2 vuoden sopimusta, missä olisi vielä yksi lisävuosi, eli 3 vuotta. Ja se on aika lailla se maksimi. Se on aika lailla se maksimi, mitä mikään seura voi tällä hetkellä Messille tarjota. No sitten hypätään Englannista takaisin Espanjaan. Ja se seura, jos Messi säilyisi Espanjassa, todennäköisin seura, missä se ensi kaudella pelaisi, se olisi FC Barcelona. Ei oo. Mä sanon, että niin kuin sanot, nyt kello on 4. Tällä hetkellä ei oo 100 varmaa, etteikö Messi pelaisi FC Barcelonassa ensi kaudella. Mikään ei oo 100 varmaa ennen kuin Messi pukee jonkun toisen joukkueen paidan päälle. Siis se on niinku fakta. Et kyllähän tässä on paljon puhuttu siitä, että bluffaako Barça, että Barça nyt pistää kaiken peliin, jotta La Ligan presidentti Javier Tebas myöntyisi tälle Barsan palkkakatolle ja antaisi tilaa Messille. Koska La Ligan presidentti tietää aivan hyvin, että jos Messi lähtee La Ligasta, La Ligaa tullaan boikotoimaan, Barça-fanit tulee boikotoimaan, Messi-fanit tulee boikotoimaan, ja ihan puhtaasti kiinnostus laskee aivan huikeasti liikaa kohtaan. Silloin kun Neymar lähti, herran jumala sentään, La Liga kuihtui. Silloin kun Ronaldo lähti, La Liga kuihtui entisestään, ja jos nyt Messi vielä lähtee, mitä La Ligaa jää? Joo, siellä on Griezmann, siellä on Hazard. Mutta kuka edes muistaa, että Hazard on La Ligassa, koska se ei ole kirjaimellisesti saanut Realin kanssa mitään aikaiseksi. Ja onhan siellä totta kai isoja nimiä. Karim Benzema, sun muuta. Tässä vaiheessa mä vaihdan aku. Mut pointtina on se, että Messin, Ronaldon, Neymarin tasosta tavallaan pelaajaa, niinku tavallaan semmoista, kenellä voi brändätä, sellaista ei La Ligassa enää Messin jälkeen ole. Griezmann on ehkä se suurin. Ja Suarez on toki myös yksi todella iso pelaaja. Mut niinku, se olisi niinku ihan käsittämättömän iso menetys koko La Ligalle taloudellisesti. Joten varmasti tässä on vähän tätä valtataistelua sekä Barsan presidentillä että La Ligan presidentillä. Saa nähdä, että myöntyykö La Liga. Ja jos myöntyy, se voi olla liian myöhäistä, koska nyt, niin kuin sanottu, kun tämä video tulee, Messillä voi olla jo sopimus PSG:n kanssa. No jos Messi ei jää Barsaan, mutta mitä jos se tekee jonkun muun La Liga-seuran kanssa sopimuksen? Sekin on teknisesti mahdollista. Periaatteessa on vain 2 seuraa, jotka voisivat Messin kanssa sopimuksen tehdä. Ja ne on tietysti Madridin molemmat seurat, sekä Real Madrid että Atletico Madrid. Mutta nyt jos me ihan rehellisesti mietitään Messiä jossain toisessa La Liga-seurassa, niin onhan se nyt niinku ihan selvää, että ei kukaan pystyisi. Mä en usko, että Messikä pystyisikin päivänä kuvitella pukevansa ainakaan Real Madridin paitaa päälle. Tää on niin kaukaa haettu juttu, että en mä usko niinku hetkeekä, että Messistä tulisi ikinä Realin pelaaja. Mut toisaalta, ei se olisi eka pelaaja, joka vaihtaisi Barsasta Realiin tai Realista Barsaan. Eikä myöskään olisi eka pelaaja, joka heitettäisi ulos Barcelonasta
ja ottaisi tilalle Atletico Madridin. Muuan Messin paras kaveri Suarez pelaa Atleticossa, joten tämä Atletico-diili ei edes kuulosta niinku, kyllä sekin mahdottomalta kuulostaa, mutta kyllä se niinku todennäköisempi on kuin Real Madrid. Siellä olisi Suarez ja muutenkin se olisi Atletico Madrid. Tavallaan niinku, se ei olisi niin paha kuin Real Madrid. Ja joka tapauksessa, minne ikinä Messi siirtyykään, niin Barça ei voi syyttää ketään muuta kuin itseensä. Barça on kussut tämän homman niin pahasti, että niinku, yksikään Barça-fani ei voi olla Messille kiukkunen silleen, että sä valitsit ton, koska Messi halusi jäädä Barçaan. Barçalla ei yksinkertaisesti ollut varaa, koska me ollaan heitetty aivan järjettömiä summia pelaajiin, kuten Malcolm, Ousmane Dembele, Griezmann, Coutinho, mitä kaikkea meillä on, Umtiti, Longley, mitä sekin heiluu vielä Barçassa topparina. Siis ihan oikeesti, se ei mitään muuta aiheuta kuin käsivirheitä rankkarialueella ja niistä tuomitaan sitten rankkari. Ja muita punaisia kortteja, keltaisia kortteja. Siis okei, nyt tulee ehkä vähän puolueellinen näkökulma, koska mä en pidä Longleysta. Mä en oo missään vaiheessa nähnyt siinä mitään sellaista, minkä takia sen pitäisi olla meidän ykköstopparina. That's it. Et niinku, Barça on tämän homman kussu ja ne saa sen pitää, tai ne joutuu siitä kärsimään, että Messi nyt lähtee. Mut silti joo, en mä usko, että Atletico Madrid on se seura, mihin Messi menee. Sitten on lisää vaihtoehtoja, nimittäin Amerikkaan, MLS:ään, Inter Miami, David Beckhamin seura. Se on mahdollista. Mä en näe, että Messi menisi vielä. Mä näkisin, että kauden 2-3 päästä Messi voisi mennä tavallaan jarruttelemaan viimeiseksi pariksi vuodeksi. Mut nyt voi olla, tiedättekö, vähän silleen liian aikaista. Se olisi jotenkin, Messi on liian hyvä sinne. Se on kirjaimellisesti liian hyvä vielä MLS:ään. Ei Messin kuulu vielä himmailla. Vasta joidenkin vuosien päästä. Ja sama pätee siihen, että Messi palaisi takaisin Argentiinaan Newell's Old Boysin riveihin. Please, ei vielä, ei oikeesti. Me ansaitaan nähdä vielä Messi eurokentillä parin kolmen vuoden ajan. Mun mielestä se on niinku, näin se vaan on. Kyllä mä niinku toivon mieluummin sitä, että Messi siirtyisi PSG:hen, kun takaisin johonkin Argentiinaan tai MLS:ään, missä me ei nähtäisi Messin pelejä. Se on niinku se mun suurin syy. Ja mä haluan, että Messillä on vielä mahdollisuus voittaa suuria palkintoja ja pokaaleja sun muita. Niin senpä takia mä toivon, että Messi, no ennen kaikkea säilyisi Barçassa, mutta se näyttää tällä hetkellä todella epätodennäköiseltä. On se kyllä outoa nähdä Messi jossain tällaisessakin paidassa. En mä niinku... Kyllä tästä vaikeita aikoja tulee tälleen Barça ja Messi-fanille. Kyllä tästä tulee niin vaikeita aikoja. Kertokaa omat mielipiteet kommenteissa. Kiinnostaako teitä tää Messi-homma, koska tästä on lisää kerrottavaa, jos vaan haluatte. Mut nyt hetkeksi jätetään tää niinku tähän. Katsotaan sit, kun meillä on jotain konkreettista, että mihin Messi menee. Ja niin kuin sanottu, nyt kun tää video tulee, voi olla jo. Siinä semmoset pölinät. Nähdään huomenna uuden videon parissa. Mä toivon, että piditte tästä. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, pitäkää mahtava päivä. Nyt se on moi.